hyvät läsnäolijat. Ihan ensimmäisenä haluan sanoa sellaisen asian, että tässä esityksessä tulee näkymään yhden sellaisen kohdan, jota kautta sitten kerron, että miten olen nähnyt ihan raakaa materiaalia 7. lokakuuta terroristisesta hyökkäyksestä, antisemitistinen hyökkäys israelilaisia ja juutalaisia vastaan. Ja täällä on paljon ihmisiä, joilla on ystäviä ja sukulaisia, jotka asuvat Israelissa osanottuneen. Tämän esityksen otsikosta olisi sanottu minulla etukäteen, että se voi olla vähän raflaava. Se varmaan on, voidaan perustella tässä, mistä yritän teille puhua. Juutalaisihan historiassa yksi punainen lanka mielestäni näkyy siinä tavassa, jolla ulkopuoliset puhuvat juutalaisista Jumalan valittuna kansana. Ja tällöin tässä puhetyylissä usein juutalaiset valittuna kansana esitellään ihmisryhmänä, joka katsoo olevansa ylempiarvoinen suhteessa muihin väestöryhmiin, etnisiin ryhmiin. Minun tavoitteeni on tämän esityksen aikana saada semmoinen, mä toistan aika paljon yhtä sanakohtaisessa tämä ylemmyyden tunto, ja koetan näyttää teille sillä tavalla tämän antisemitistisen käytön tästä sanasta, että te saatte välineitä, kun te näette mielenosoittajien käyttämiä kylttejä, kun te näette kuulette puhetapoja, niin missä kohtaa tämä valittu kansa toimii semmoisena triggerinä, jossa te pääsette jyvälle, että varsinkin siis ei-juutalaiset, me juutalaiset pääsevät heti jyvälle, mutta ei-juutalaiset saavat nopeasti käsityksen, että nyt saadaan liikkua oikeasti antisemitismin alueella. Virheellisen tämän mustamaalaavan kuvan valitusta kansasta olivat kirkkoisät kristinuskon ensimmäisenä vuosisatoina. Ja tämän valitun kansan kuvitelusta ylemmyydestä on säilynyt hämmästyttävän samanlaisena aivan nykyaikaan asti. Korvausteologia oli teema, josta professori Merita Karvela Liikkeen puhui. Ja minä olen näistä Karvela Liikkeen avajilla aika usein. Ja tässä yhteydessä myös joudun viittaamaan hänen esitykseensä. Kristillisen antisemitismin ytimessä on niin sanottu korvausteologia, ja kuten Liikkin sanoi, siinä ideana on se, että kristityt korvaavat itsensä, tai kristityt korvaavat juutalaisuuden kristinuskolla, eli uusi valittu kansa onkin kristillinen kirkko, tai että kristillinen kirkko on uusi Israel. Tämä on tämä kirjan kansi, josta Liikkin puhui. Professori historioitsija Marta Teterin on tässä tuoreessa tutkimuksessaan käynyt läpi kirkkoisa Augustinuksen teologiaa, jossa hän tuo erittäin vakuuttavasti esiin sen, miten Augustinus luo käsityksen, että valittu kansa merkitsee ylemmyyttä suhteessa muihin. Teterin mukaan Augustinus käytti useita analogioita, joilla hän pyrkii osoittamaan kristittyjen ylemmyyden. Esimerkiksi puhutaan iskelipojista, Jaakob ja Esau. Augustinuksen mukaan toinen hallitsee ja toinen palvelee. Näin Augustinus pyrki osoittamaan, että kristinusko on noussut juutalaisuuden yläpuolelle samalla tavalla kuin Jaakob on Esaun yläpuolella. Kun kristinuskosta tuli valtionuskonto, edelleen ollaan Karvela Liikkeen slaideissa, kun tuli valtionuskonto, niin lainsäädännössä juutalaisista tuli toisen luokan kansalaisia, eli anakronistisesti sanoen Eurooppa, eli Ranskan vallankumoukseen asti tämmöisessä apartheid-systeemissä. Käsitys kristityn ylemmyydestä perustuu siis väärään tulkintaan siitä, mitä merkitsee Jumalan valinta. Tämä selvii erittäin muuttumattomana sitä kielenkäyttö niin, että se nähdään täällä esimerkiksi pöytäkirjoista 1900-luvun alusta. Minulla on tässä suomenkielinen laitos, siitä pieni ote, jossa kuvataan, päädytetään niin juutalaisten suuhun tällainen ilmaisu, että olemme ainoita todellisia ihmisiä, koska me olemme valittuja.
amerikkalaistunut Isabella Takarovski on entinen Neuvostoliiton kansalainen ja tutkinut venäläistä tai Neuvostoliiton antisemitismiä. Ja hänen mukaansa Neuvostoliiton antisemitismi toisti näitä sinonymisiä pöytäkirjoja antisemitismiä. Tavaroiksi sanoi, että KGB tulkitsi Raamattua ja juutalaisia rukouksia niin, että valittu kansa tarkoittaa etnistä ja rodullista ylemmyyttä. 60-luvulla ilmestyi kaksi erittäin keskeistä teosta, joita KGB levitti. Tai itse asiassa on mielenkiintoinen, että ensimmäinen Trotin Kitschkon juutalaisuus koruttomasti oli teos, jota myös Moskovassa pidettiin antisemitistisena. Ja tämä teos itse asiassa vedettiin pois markkinoilta, mutta 67. kuuden päivän sota oli niin suuri tappio Neuvostoliitolle, joka tuki näitä arabimaita, että sen jälkeen tällainen Juri Ivanov sai läpi teoksensa huomioon sionisti, josta otettiin lukuisa määrä englanninkielisiä painoksia, oli miljoona painoksia, ja tätä teosta levitettiin länsimaiden vasemmistokeskuuteen. Ja silloin tämä teos toistaa näitä tämän Trotin Kitschkon argumentteja. Molemmat teokset väittävät, että sionismi perustuu juutalaisen uskonnon ydinkäsitteeseen valittu kansa. Teokset esittävät, että valittu kansa merkitsee, että juutalaiset pitävät itseään etnisesti ylivertaisina. Ja tämän vuoksi tekijät uskovat, että juutalaisuus itsessään on rasistinen uskonto, jolla myös sionismi on rasistia. Koska valittu kansa viittaa ihmisiin ylemmyyteen, Kitschko vertaa sionismia ja Israelia natsismiin. Länsi-Saksassa toisen maailmansodan jälkeen jaetaan Itä-Saksa ja Länsi-Saksa, niin Länsi-Saksa vähitellen pyrkii hyvittämään holokaustin kauheudet ja pyrkii lämmittämään suhteita vastaperustettuun Israelin valtioon. Ja kun nämä diplomaattisuhteet pikkuhiljaa tämän lähetyminen tapahtuu, niin se on poliittinen katastrofi Moskovassa, jolloin Moskovassa ratkaistaan tämä ongelma sillä, että kun puna-armeija kuitenkin on fasismin vastustaja, natsismin vastustaja ja Auschwitzin vapauttaja, niin jotta tämä kuuden päivän sodan jälkeen niin tappio saadaan käännettyä päälailleen, niin Israel ja Natsi-Saksa samastetaan toisiinsa. Ja tässä on kuva nyt siitä Trotin Kitschkon kirjasta. Siinä on Auschwitzin piikkilanka-aidan toisella puolella on niin kärsivä oikea juutalainen, mutta sitten on tällainen sionisti juutalainen, jolla on Davidin tähti. Ja tämä on siis David Ben-Gurion, joka tässä tekee sopimusta natsin kanssa. Ja kuvateksti sanoo Ben-Gurion, koska Saksan liittotasavallan pääkaupunki ei ole Berliini, vaan Bonn. Ja tämä on se niin kuin ensimmäisiä niitä kertoja, kun Israelin ja natsit yhdistetään, samastetaan toisiinsa. Ja Juri Ivanov käyttää ihan täsmälleen samaa natsivertausta, mutta hän pyrkii kirjassaan myös löytämään todisteita, että sionistit olivat läheisiä natsien liittolaisia. Ja tässä me kohtaa myös Ivanov käyttää toistuvasti tätä apartheid-käsitteistöä. Kristillinen antisemitismi toistaa ihan samoja elementtejä. 2009 kirkkojen maailmanneuvoston alullepanemana julkaistiin tämmöinen Kairos Palestine Declaration, ja sen myötä syntyi, se käännettiin useille kielille, ja sen yhteyteen syntyi Kairos Palestine -ryhmä, joka on julkaissut lukuisia muitakin asiakirjoja, kuten tällaisen Kairos for Global Justice 2011. Ja siinäkin on kirjoittanut yhden tekstin tämmöinen etelä-afrikkalainen oppinut Farid Esak, joka myös käyttää, mutta huomaatte, niin hän kirjoittaa niin, että sionistinen uskomus, että juutalaiset ovat valittu kansa, jonka hän välittömästi liittää Etelä-Afrikan apartheidiin. Ja vielä jotenkin kannattaa kiinnittää ehkä huomiota siihen, että hän on muslimien oppinut, joka käyttää ilmaisua Allahu Akbar, eli todellinen Jumala on suurempi kuin tämä Israelin Jumala, joka tässä asiakirjassa, tämän asiakirjan artikkelissa esitellään tällaiseksi nurkkakuntaiseksi toteen Jumalaksi. Kun nyt sitten on valitun kansan todistettu lainausmerkeissä, että valittu kansa kokee olevansa yläpuolella, muiden yläpuolella, niin se on käännetty antisionistisessa
Neuvostoliiton propagandassa rotuopiksi, jolloin sitten seurauksena on suoraan tämä Israelin ja natsien samastuminen toisiinsa. Ja tältä se näyttää. Tässä vasemmanpuoleisessa kuvassa on eduskuntatalon portailla Paavo Ärhemäki pitämässä puhetta, ja hänen edessään on tällainen kyltti, jossa Davidin tähti ja natsien hakaristi samastetaan. Ja toinen kuva tässä vieressä on nyt ihan pari viikon takaa Varsovassa, jossa myös tämä Davidin tähti on pystytty demonisoimaan niin pahaksi, että se täytyy hävittää. Tässä tullaan nyt siihen, mitä Karmela Liikkeen esityksessään viittasi Henrik Pahmeriin, että sionismi on jotakin demonisoitu joksikin niin pahaksi, että se on ainoa kansallisuusarvo, joka täytyy poistaa kartalta. Palestiinalainen nationalismi on aika hyvä nationalismia. Tässä on vielä tämmöinen kuva, Man Look, Eyes Chosen, ja tässä käytetään niin erittäin klassisia kliseisiä, antisemitisiä kliseitä, mikä niin tämä valinta antaa oikeuden raiskata parasta sisäelimiä, parasta palestinalaisten maata, ja sitten vielä, että siinä tulee tämmöinen Askenazi-sanaväännös, joka niin liittää tämän juutalaisuuden natseihin. Mä otin tänne esiin sen takia, että on muutama vuoden takaa kalifornialaisen yliopiston professori, historian professori Twitterissä tavannut. Minusta tämmöinen yliopisto, joka pyrkii edistämään antirasismia ja pyrkii edistämään tasavertaista kohtelua, tekee aika niin karmeen teon tässä. Tämä todellisuus tässä natsivertauksessa on semmoinen, että tämä on erittäin mielenkiintoinen kohta. Vuosikausia ollaan niin kuin tiedetty se, että uusnatsit ovat Suomessakin osoittaneet tukea palestinalaisille terroristijärjestöille. Tässä on lakkautettu Pohjoismaan vastarintaliike, jonka nettisivulla on palestinalaiset, tämmöinen uutinen 2018 huhtikuulta, kun Hamas-järjestö laittoi tuonne Gazalle tämmöisen hakaristin, niin uusnatsit julkaisivat uutisen, että palestinalaiset vapauskaistelijat nostivat hakaristin lipun salkoon. Aivan tämän lokakuussa tämä Hamasin sadistinen terroristihyökkäys sai nämä uusnatsit Partisaan-sivustolla kirjoittamaan pääkirjoituksen, joka oli sitten kellonaikana julkaisuaika pikkusen ennen 4 iltapäivällä. Partisaanin toivottaa palestinalle onnea taistelussa yhteisesti juutalaisten vihollista vastaan. No, tämä menee myös toiseen suuntaan. Minulla on kollega, jonka nimi on Petri Jääskeläinen, joka on ihan kovan luokan tutkiva toimittaja, joka on tutkinut paljon ääriliikkeitä ja tehnyt tutkivaa journalismia, ja hän on ollut aktiivinen Telegram-viestikanavalla ja seurannut siellä Hamasin viestikanavaa, josta hän antoi minullekin linkin. 7. lokakuuta terroristisen hyökkäyksen jälkeen Hamas seurasi mielenosoituksia lännessä, ja Telegram-kanavalla se myös huomasi, että Ruotsissa on mittava mielenosoitus, ja jakoi siitä, oli saanut siitä kuvaa ja jakoi sitä omalla Telegram-kanavalla, miten palestinalaiset saavat nyt heidän veritoksen jälkeen tukea Tukholmassa. Mutta sitten sen lisäksi Hamas huomasi, että täällä on tämä samainen pohjoismainen vastarintaliike, joka Tukholmassa marssii murskatakseen sionismin. Ja tämä kuvakaappaus, mä itse kävin sitten ottamassa sen Telegramissa, Hamasin Telegram-kanavalta, he huomaavat tämän Pohjoismaissa vastarintaliike, siis uusmaisen järjestöön. Niitä on 20 kuvia. Tässä siis vähän isompana cross-sionismen sanoi heidän tämän tunnuslauseensa, sama mikä on suunnilleen sisällöltään, mitä Helsingissä näkyy tätä tarraa. Kun EU:n antisemitismin työn vastaisen, antisemitismin työn sihteeri, koordinaattori Katarina von Schnurber vieraili Helsingissä, hän luuli omassa puheessaan, että tämä tarra on äärivasemmiston tarra, koska se kuulostaa siltä, että en ole antisemitti, vaan antisionisti. Mutta tämä sionismia vastaan on siis tietysti uusnatsien tarra Suomessa. Mainittakoon, että Hamasin kanavalla puhuttiin erittäin lämpimästi Vladimir Putinista, joka oli onnellut Hamasia. Minä tähän esityksen loppuun tuon viittaan Iso-Britannian edesmenneeseen yliradin Jonathan Sachsin. Ja tuon äkkiä niin pyrin sanomaan, että mitä valittu kansa on juutalaisuudessa. Jonathan Sachsin sivulle sanotaan, että
valinta ei perustu minkään juutalaisten omaan ominaisuuteen, minkään hyvyyteen tai minkään sellaiseen, vaan Jumalan vapaaseen tahtoonvalintaan. Valittu kansa on liitossa kutsuttu palvelemaan Herraa, ei alistamaan mitään ihmisryhmää. Valitun kansan ainutlaatuisuus on Jumalan antamassa tehtävässä, joka on jumalallinen pyhittäminen, jos ajatellaan ensimmäinen käsky, minä olen Herra, sinun Jumalasi, älä pidä muita Jumalia. Tämä on se ydinkohta, niin sitä ydinaineesta. Ja tämän maailman puutteiden korjaaminen ja kärsimyksen vähentäminen on se kääntöpuoli, toinen puoli, mihin juutalaiset on kutsuttu maailmassa niin tehtävää. Tämä on valittu kansa. Te kuulette ja näette tämän valitun kanssa näitä karikatyyrejä, niin silloin te huomaatte, että nyt liikutaan jollain alueella, jossa antisemitismi naamioidaan joksikin kritiikiksi tai käytetään hyväksi tämmöistä kuvastolla. Johtopäätökset nopeasti. Kristillinen korvausteologia loi hallitsevan tulkinnan käsitteestä valittu kansa. Tämä tulkinta säilyi vuosisatoja ja tuli osaksi myös Sionetisaren pöytäkirjoja. 1950-luvulla KGB omaksui tämän käsityksen ja sovitti sen omaan antisionistiseen ohjelmaansa, joka assosioi Israelin natseihin ja apartheidiin. Eri aikoina juutalaisviha saa erilaisia ilmaisuja, mutta sen ydin on vuosisatojen ajan pysynyt samana. Se on yksi ja sama viha. Kristityllä on sellainen virsi, jossa sanotaan, että liekkejä on monta, valo on yksi, niin sitä mukaillen antisemitismistä voi sanoa, että liekkejä on monta, viha on yksi. Sitä on antisemitismi. Viime kesänä oli semmoinen seminaari Espoossa, missä Kuopion hiippakunnan piispa Jari Olkkonen ilmaisi, että kristillinen sionismi on harhaoppia hänen hiippakunnassaan. Ja että tämä sionismi yleisesti ottaa voidaan pitää niin vahingollisena liikkeenä. Tämän edellä esittämäni perusteella, kun muistetaan, ja nyt täällä on paikalla myös Helsingin hiippakunnan piispa Teemu Laisalo, piispat ovat hyväksyneet tämän ihan antisemitismin määritelmän. Minusta olisi kiinnostavaa, että voivatko piispat tässä suhteessa Suomen kirkossa tarkastaa näitä omia kantojaan suhteessa omaan traditioon ja omaan kristillisen antisemitismiinsä ja tunnistaa siellä olevia piileviä antisemitistisiä linjauksia. Olisiko tämmöiseen keskusteluun mahdollisuutta? Kiitos.